Kuka voisi väittää, että taito lyödä miekalla ja torjua itsensä kohdistetut lyönnit ei kuuluisi sotilasalaan? Näin pohdiskeli skotlantilainen satiirikko John Barclay vuonna 1614 ilmestyneessä teoksessaan Icon Animorum. Tämä retorinen kysymys liittyy ranskalaisiin, jotka Barclayn mukaan perustelivat miekkailuharrastustaan valmistautumisena valtion sotilaalliseen puolustamiseen, vaikka olivatkin tosiasiassa paljon kiinnostuneempia haastamaan toisiaan kaksintaisteluun jonkun koetun vääryyden vuoksi. Lisäksi Barclay jatkaa, he eivät kamppaile kuin olisivat rintaman puristuksissa, kuten oikeassa taistelussa ollaan, vaan ikään kuin avoimella areenalla, juosten sinne tänne kaikenlaisissa kehon asennoissa, hämäten katseellaan ja kädellään. Eikö se näytä ennemmin oman vihanpidon julmuuksien harjoittelulta, kuin valmistautumiselta antamaan urheutensa yhteisen hyvän eteen? Mitä tulee sotilaalliseen aseenkäsittelyyn, Barclayn kirjallinen tuotanto osuu sattumalta niihin aikoihin, jolloin alettiin tuottaa ensimmäisiä kuvitettuja ohjekirjoja yksittäisen taistelijan aseotteisiin. Yksi alan kirjailija oli Johann Jacobi von Wallhausen, joka oli kiinnostunut myös antiikin sodankäynnistä. Oheinen kuva on hänen teoksestaan Romanische Kriegskunst. Kuva esittää roomalaisia sotilaita harjoittelemassa miekkailua sekä harjoitusmaalia vastaan että parin kanssa. Kyseinen teos on saksankielinen kuvitettu käännös tunnetuimmasta antiikin sodankäyntiä käsittelevästä teoksesta, Vegetiuksen sodankäynnin tiivistelmästä. Publius Vegetius Renatus oli luultavasti keisari Theodosius Suuren hovissa toiminut virkamies, ilmeisesti tallimestari, jonka työnkuvaan kuului hevosten hankinta ja kasvatus. 300-luvun lopulla hän kokosi yksityiskohtaisimman säilyneen kuvauksen roomalaisesta sotalaitoksesta. Teos jakaantuu neljään osaan, joista ensimmäinen käsittelee sotilaiden valintaa ja koulutusta, toinen entisaikojen sotilasorganisaatiota, kolmas maasodan taktiikkaa ja neljäs piiritys- ja merisodan käyntiä. Lähteekseen Vegetius mainitsee Cato vanhemman, Cornelius Celsuksen, Frontinuksen ja Tarrutenius Paternuksen sekä keisari Augustuksen ja Hadrianuksen asetukset. Vegetiuksen teosta luettiin sodankäynnin oppikirjana pitkälle uudelle ajalle saakka, mikä ei tietenkään ole erityisen tavatonta antiikin kirjallisuudesta puhuttaessa. Nykyään teos herättää kuitenkin lähinnä historiallista mielenkiintoa. Vaikka Vegetiuksen tiivistelmä käsittelee ensisijaisesti korkeamman tason taktisia ja hallinnollisia kysymyksiä, liittyy muutama kohta suoraan yksittäisen taistelijan taistelutekniikkaan. Ensimmäinen näistä koskee sitä, miten miekan käyttö on koulutettava. Luen otteen ensin alkukielellä. Praeterea non caesim, sed punctim ferire discebant. Nam caesim pugnantes non solum facile vicere, sed etiam deri sere romani. Caesaenim, quo vis impetu veniat, non frequenter interficit, cum et armis vitalia defendatur et ossibus. Ad contra puncta dua sunkia sad acta mortalisest. Necessestenim et vitalia penetret, quid immergitur. Deinde, dum caesa infertur, brachium dextrum latusque nudatur, punctautem tecto corpore infertur, et adversarium saukiat, antequam videat. Vegetius siis kertoo, että muinaiset roomalaiset oppivat pistämään lyömisen sijaan. He voittivat helposti sellaiset, jotka taistelivat lyönneillä ja pilkkasivat heitä. Lyönti nimittäin, tehtiin se kuinka kovaa tahansa, on harvoin tappava, sillä elimiä suojaavat sekä varusteet että luut, kun taas pelkästään kaksi tuumaa syvä pisto on kuolemaksi, sillä se välttämättä puhkaisee elintärkeitä elimiä, minne ikinä osuukin. Lisäksi lyöntiä suoritettaessa oikea käsi ja kylki ovat paljaana, kun taas pisto suoritetaan keho suojattuna ja se haavoittaa vastustajaa ennen kuin hän näkee sitä. Toisaalla Vegetius kuitenkin välittää myös tiedon, että roomalaiset harjoittivat sekä pistoja että lyöntejä, mikä tieto löytyy muistakin lähteistä. Kyse saattaa olla miekkatyyppien ja niiden käyttötapojen muutoksista, mutta en käsittele tätä kysymystä tässä yhteydessä enempää. Joka tapauksessa mainittakoon, että Vegetiuksen mukaan sotilaiden tulisi harjoitella sekä pistoja että lyöntejä vastustajan kylkiin, päähän ja jalkoihin. Toinen vähemmän tunnettu ote liittyy jalkojen asentoon. Skiendum praeterea, cum missilibus agitur, sinistros pedes in ante milites habere debere, itainim vibrandis piculis vehementio rictus est, sed cum ad pila, ut appellant, venitur, et manu ad manum gladiis pugnatur, tunc dextros pedes in ante milites habere debent, ut et latera eorum subdu cantura bostibus, ne possint vulnus accipere, et proximior dextrasit, quae plagam possit inferre.
Vegetiuksen mukaan siis keihästä heitettäessä vasemman jalan tulee olla edessä, mutta lähitaistelussa miekan kanssa tulee oikean jalan olla edessä, jotta vasen puoli on kauempana vastustajasta ja oikea eli asekäsi vastaavasti lähempänä vastustajaa. Vegetius mainitsee myös, että sotilaiden on opittava iskiessään syöksymään eteenpäin ja palaamaan takaisin, mutta tarkempia jalkatyön yksityiskohtia hän ei valitettavasti paljasta. Vegetius tuo siis esille kaksi miekkailutekniikkaan liittyvää seikkaa. Miekkaa on käytettävä pistämiseen ja oikean eli asekäden puolen oltava edessä. Nämä kuulostavat näin muotoiltuina suorastaan moderneilta näkemyksiltä, mikä ei kuitenkaan anna aihetta ajatella, että muinaisten roomalaisten miekan käyttö olisi muistuttanut uuden ajan pistomiekkailua. Kuten sanoin, Vegetiusta luettiin sodankäynnin oppikirjana läpi keskiajan, mutta miekkailun osalta hän ei ollut mikään yleisesti tunnustettu auktoritaas, vaikka hänen kokoomateoksensa onkin paremman puutteessa ainoa teos, jota voisi pitää antiikkisena esikuvana miekkailukirjallisuudelle. Joka tapauksessa edellä käsiteltyjä kohtia on luettu ja niiden vaikutus on nähtävissä eräiden kirjoittajien teoksissa. Käsittelen siis seuraavaksi otsikkoni mukaisesti Vegetiuksen miekkailuoppien myöhempiä lukijoita, pitäen takarajana myöhäiskeskiaikaa ja varsinaisen miekkailukirjallisuuden ilmaantumista. Mutta koska aiheena on antiikin kirjallisuus ja latinan kieli, on hyvä aloittaa hieman kuivakammasta tapauksesta. Tarkkaavaiset kuuntelijat varmaan kiinnittivät huomiota Vegetiuksen käyttämään muotoon proximior, joka on siis oikeastaan superlatiivista proxima muodostettu komparatiivi. Asiaan kiinnitti huomiota myös 500-luvun alussa toiminut latinanopettaja Priscianus, joka käyttää latinan kieliopissaan kyseistä Vegetiuksen kohtaa esimerkkinä tällaisesta superlatiivin komparatiivista. Tämä ei ole Priscianuksen mukaan mitenkään ihmeellistä, sillä kirjoittaahan Aristoteleeskin eschatotatos, eli viimeisin, vaikka eschatos tarkoittaa jo itsessään viimeistä. No, tämä oikeakielisyyden alaan kuuluva esimerkki ei tietenkään liity miekkailutekniikkaan, mutta osoittaa ainakin sen, että Vegetius oli tarpeeksi merkittävä tullakseen siteeratuksi myöhäisantiikkisessa kielioppikirjassa. Hieman myöhemmin, 800-luvun alkupuoliskolla vaikuttanut benediktiinimunkki ja Mainzin arkkipiispa Rabanus Maurus kirjoitti kirjeen kuningas Lothar II:lle. Kirje sisälsi kaksi erillistä kirjallista teosta. Sielua käsittelevän esseen otsikolla De Animaa ja tiivistelmän Vegetiuksen tiivistelmästä. Varsinainen kuninkaalle suunnattu kirje ja De Animaa löytyvät tavanomaisista lähdejulkaisuista, mutta hänen Vegetius-tiivistelmänsä löytyi vasta 1800-luvun puolivälissä eräästä 1200-luvulla kopioidusta käsikirjoituksesta. Rabanus Mauruksen tiivistelmästä ei löydy jalkojen asentoa käsittelevää kohtaa, mutta pistoa käsittelevä kohta kylläkin. Alkuosa on melko suoraviivainen referaatti Vegetiuksen tekstistä ja kuuluu suomeksi seuraavasti. Heidät, siis roomalaiset sotilaat, koulutettiin iskemään lyönnin sijasta pistämällä siitä syystä, että pisto tuottaa vaarallisemman haavan kuin lyönti. Lisäksi se, joka lyö, ei läpäise niin hyvin kovia luita tai vahvaa haarniskaa, kun taas kahden tuuman syvyinen pisto on usein kuolettava. Siitä voidaan tietysti keskustella, onko kaksi tuumaa riittävä läpäisy tappavaan vaikutukseen, mutta kiinnostavampi on viimeinen huomio. Punctio etiam toto nisu corporisin fertur, kesio vero elevatione solius dexterefit et latus ferientis denudat idimi coque ad perforiendum pateskit. Ja sama suomeksi, lisäksi pisto tapahtuu koko kehon voimalla, kun taas lyönti suoritetaan pelkästään nostamalla oikeaa kättä, mikä myös paljastaa lyöjän kyljen ja avaa sen viholliselle. Vegetiuksella vastaavassa kohdassa todetaan vain se seikka, että lyönti, johon siis liittyy käden nostaminen lyöntiasentoon, paljastaa oikean kyljen. Rabanuksen tekstissä on siis mukana täysin uusi tekninen yksityiskohta, joka liittyy piston voimantuottoon verrattuna lyöntiin, ja joka ei ole selitettävissä yksin Vegetiuksen tekstin virheellisenä kopiointina. Ajatus näyttää olevan se, että pistossa on mukana koko kehon ojentuminen, kun taas lyönti tapahtuu pelkästään kädellä. Rabanus Maurus välittää tässä siis teknistä tietoa, joka ei ole läsnä Vegetiuksen tekstissä. Siirrytään jälleen muutama vuosista eteenpäin, varhaiskeskiajalta sydänkeskiajalle. Sigeberg Jamblulainen, Rabanus Mauruksen tapaan benediktiinimunkki, kirjoitti tuolloin oman versionsa Theban legioonan pyymystarusta. Legendan mukaan 300-luvun taitteessa kristittyjen vainoista tunnetun Diokletianuksen keisaritoveri Maximianus käski kristityistä muodostetun Theban legioonan Gallian tukahduttamaan kapinaa. Kun legioona kieltäytyi uhraamasta pakanajumalille ja teurastamasta kapinallisia, keisari rankaisi legioonaa ensin desimaatiolla ja lopulta teloittamalla sen joka ainoan jäsenen, mukaan lukien kuvassa näkyvän legioonan komentajan, joka tunnetaan pyhänä Mauritiuksena.
Tehdäkseen tarinasta entistä eeppisemmän, Sigebert lisäsi teokseensa kaikenlaisia historiallisia ja poliittisia yksityiskohtia. Mutta mielenkiintoisinta tässä yhteydessä on tietysti se, mitä hän katsoi tarpeelliseksi kertoa legioonan koulutuksesta. Aiheeseen liittyvät 4 säettä kuuluvat seuraavasti. Raros olent ge simse pissime geedere punktim, hoksivi plus tuutum plus ostibus estodiosum. Uuten teste loostan protentopede levo, cum vibrant gladium videas protendere dextrum. Suorasanaisena käännöksenä, he harvoin lyövät, yleensä he pistävät. Tämä on heille turvallisempaa ja ikävämpää vihollisille. Käyttäessään heittokeihäitä he seisovat vasenjalka edessä, kun he heiluttavat miekkoja, näet heidän asettavan oikean jalan eteen. Alkutekstin yksittäiset sanavalinnat ovat tietysti eeppisen tyylin ja tiukan klassisen runomitan rajoitteiden sanelemia. Huomionarvoista on, että Sigebert on tuonut yhteen Vegetiuksen mainitsemia teknisiä yksityiskohtia koskien sekä miekan käyttötapaa että jalkojen asentoa. Sigebert on siis oikeastaan ottanut ensimmäisen askeleen Vegetiuksen tiivistelmän sisältämän miekkailuopin kokoamiseksi, vaikka tässä yhteydessä kyse on lähinnä kirjallisesta tehokeinosta. Seuraavalta vuosisadalta on hyvä mainita tuntemattomaksi jääneen tekijän laatima norjalainen ruhtinaspeili, Speculum Regale, eli kuninkaan peili. Teos on laadittu 1200-luvun puolivälissä kuningas Haakon Haakonin pojan aikana, joko hänen pojalleen Haakon nuorelle tai tämän nuoremmalle veljelle Maunulle, joka myöhemmin hallitsi Norjaa nimellä Maunu VI lainparantaja. Kaiken muun hyödyllisen ohella teos käsittelee asemiehen varustusta ja harjoittelua. Kamppailuharjoittelusta todetaan, että mikäli ratsastus eli peitsirynnäkön harjoittelu ei ole mahdollista, tulisi harjoitella miekkailua 2 päivässä raskaassa varustuksessa, mikä tuo mieleen Vegetiuksen välittämät ohjeet roomalaisten koulutuksesta. Miekan käytön osalta teoksessa kuitenkin annetaan epäsuorasti ymmärtää, että sillä lyödään. Kiinnostavampi tapaus on toinen 1200-luvun lopulla laadittu ruhtinaspeili Aegidius Roomalaisen De Regimine Principum. Aegidius oli augustinalaismunkki ja Bursin arkkipiispa, ja hän laati teoksensa Ranskan Philip IV:lle. Kuten Rabanus Maurus aiemmin, liitti Aegidius teoksensa omin sanoin muotoilemiaan otteita Vegetiuksen tiivistelmästä. Aegidius käsittelee molempia aiheita, pistämistä ja jalkojen asentoa, omissa luvuissaan. Aegidiuksen ote Vegetiuksen tekstistä on huomattavasti edellisiä analyyttisempi. Pistämisestä hän kirjoittaa seuraavasti. Possumus autem quinque visos tendere, quod deri dendi sunt percutientes gesim, et eligibilius est percutere punctime. Prima sumitur ex prohibitione armorum, secunda ex resistentia ossium, tertia ex providentia vulnerum, quarta ex fatigatione membrorum, quinta ex detectione percutientum. Voimme osoittaa 5 tavalla, että on naurettavaa lyödä terällä ja suositeltavampaa pistää kärjellä. Ensimmäinen peruste on varusteiden tuoma suoja. 2. luiden suoja. 3. iskujen näkyminen ennalta. 4. jäsenten väsyminen. 5. lyöjän paljastuminen. Aegidius jatkaa tästä käsittelemällä kutakin seikkaa järjestyksessä. 4. peruste, lyöntien väsyttävyys, ei vaikuta ensisilmäyksellä olevan peräisin Vegetiukselta. Aegidius kuitenkin johtaa ajatuksen, että pistäminen käy vähemmän voimille kuin lyöminen, Vegetiuksen maininnasta, että lyönti ei välttämättä tapa, vaikka olisi kuinka vahva. Tämän voisi kuitenkin mielestäni ajatella kuuluvan yhteen ensimmäisen ja toisen perusteen kanssa, jotka olivat haarniskan ja luiden tuoma suoja lyöntejä vastaan. Aegidius kuitenkin tulkitsee, että miten kovaa tahansa tehdyt lyönnit väsyttävät enemmän kuin kohtuullisella voimalla tehdyt pistot, joten pistämään koulutetut sotilaat ovat vähemmän alttiita karkaamaan väsymyksen vuoksi. Jalkatyötä käsittelevässä luvussa Aegidius selittää, että heittokeihäitä heitettäessä on ensin laitettava vasen jalka eteen ja sitten heitossa ojennettava itsensä oikealla jalalla. Hän perustelee tämän niin, että kehon oikea puoli on parempi liikkumaan, kun taas vasen on parempi pysymään paikallaan, joten vasen siis toimii tukipisteenä oikean liikkuessa. Taisteltaessa miekoin tulee kuitenkin pitää oikeaa jalkaa edessä ja vasenta takana. Syyn Aegidius johtaa samasta periaatteesta kuin edellä. Oikea puoli kykenee helpommin liikkumaan sekä väistääkseen vastustajan hyökkäyksen että suorittaakseen oman hyökkäyksen. Hän antaa aiheesta seuraavan yleisen säännön. Käsikähmässä taistelijoiden tulee pitää vasen jalka paikallaan, ja kun he haluavat iskeä, on heidän astuttava eteenpäin oikealla jalalla. Ja kun he haluavat välttää iskun, heidän on astuttava taaksepäin samalla jalalla. Näin ollen, pitäen vasemman jalan paikallaan ja liikkuen oikealla, he voivat iskeä vastustajaa voimakkaammin ja välttää vastustajan iskut helpommin.
Vaikka Aegidius seuraa Vegetiusta erottamalla kaksi eri jalkojen asentoa heittämiseen ja miekan käyttöön, näyttää ajatus olevan molemmissa sama. Vasen jalka on kiinteä tukipiste ja oikea jalka liikkuu. Aegidiuksen merkityksestä on sanottava, että hänen teoksensa on säilynyt lähes 250 käsikirjoituskopiona, joista osa on käännöksiä kansankielille. Voidaan siis varovasti arvioida, että Aegidiuksen teos on voinut hyvinkin olla luetuin keskiaikainen miekkailuopas, vaikka sen tekninen anti ei juurikaan ylitä Vegetiuksen tarjoamaa sisältöä. Vanhin tunnettu varsinainen miekkailuopas on peräisin 1300-luvun alkupuolelta. Rabanus Mauruksen, Sigebertin ja Aegidiuksen tapaan tämänkin latinankielisen teoksen alkuperä viittaa hengelliseen säätyyn. Kirjan sivuilla seikkailevat hahmot ovat nimittäin pappi ja hänen oppilaansa, Sacerdos ja Scholaris. Kirja ei suoranaisesti viittaa Vegetiukseen, eikä edes kielellisellä tasolla käytä Vegetiuksen lyömiseen ja pistämiseen viittaavia sanoja geesim ja punktim. Piston merkitystä kyllä korostetaan siinä määrin, että se näyttää olleen teoksen yleisölle jokseenkin uusi asia. Ehkä tässäkin näkyy Aegidiuksen suosion vaikutus. Mitä tulee jalkatyöhön, tyyliteltyjen hahmojen ja kaavamaisten kuvien perusteella, siitä on mahdoton sanoa mitään kovin merkityksellistä. Kuvatekstit käsittelevät jalkatyötä vain yhdessä kohdassa. Sciatur quod si scholaris ducet fixuram, que duci consuevite consuetudine, sacerdos debet etiam ducere fixuram contra fixuram scholaris, quia sua magis valet intrando cum sinistropede. Si autem intrare ne quiverit, quedat cum dextropede. Nihilominus non obmitnatur, quin etiam ipsa fixura perficiatur. Tiedettäköön, että jos oppilas suorittaa piston, joka hänellä on tapana suorittaa, papin on myös suoritettava pisto oppilaan pistoa vastaan, sillä hänen pistonsa on tehokkaampi, koska hän astuu vasemmalla jalalla. Jos taas hän ei voi astua eteenpäin, astukoon taakse oikealla jalalla, kuitenkaan jättämättä pois omaa pistoaan. Kuten kuvista näkyy, on kaljupäisen papin suorittama vastapisto samanlainen kuin huppupäisen oppilaan suorittama pisto. Vaikka se ei kuvasta näy, tekstin mukaan pappi astuu vasemmalla jalalla ja hänen pistonsa on siksi voimakkaampi. Tämän perusteella voidaan olettaa, että oppilas on astunut oikealla jalalla. Vaihtoehtona annettu askel taaksepäin oikealla jalalla toisi papin tismalleen samaan asentoon vasen jalka edessä. Kuten sanottu, tämä on ainoa kohta koko kirjassa, joka käsittelee jalkojen käyttöä. Syy ottaa asia esille juuri tässä kohden voi hyvinkin olla se, että tarjottava oppi on vastoin Aegidiuksen suosittua ja laajalti luettua teosta, jonka mukaan vasemman jalan on aina oltava paikallaan. Kuvatekstin tuntematon laatija on siis halunnut tuoda esille erikseen sen, että on kuitenkin olemassa myös tilanteita, joissa voi olla syytä astua vasemmalla jalalla. Tähän asti puhe on ollut lähinnä papistosta, joten mainittakoon, että tämän käsikirjoituksen viimeisellä lehdellä nähdään myös Walpurgis-niminen hahmo. Tämä tarjoaa hyvän siirtymän seuraavaan varsinaisen Vegetiuksen lukijaan, Kristiina Pisalaiseen. Muun kirjallisen toimintansa ohella Kristiina kirjoitti myös sotataidosta. Hänen ranskankielinen Les Fêtes d'Armes et de Chevalerie ilmestyi myös painettuna englanninkielisenä käännöksenä jo vuonna 1489 otsikolla The Book of Fêtes of Arms and of Chivalry. Kuten arvata saattaa, Vegetius on yksi teoksen keskeisistä lähteistä. Pistämistä koskevassa kohdassa on yksi kiinnostava poikkeama Vegetiuksesta. Oikean käden nostamisen sijaan puhutaan molempien käsien nostamisesta. Toisin kuin alkutekstissä, Kristiina on ajatellut tässä kohden kahden käden miekkaa ja sovittanut Vegetiuksen välittämät huomiot oman aikansa asiayhteyteen. Kristiina kirjoitti teoksensa ranskaksi, jotta se saisi laajemman lukijakunnan, mutta myös Vegetiuksen tiivistelmää käännettiin kansankielille. Viimeisenä esimerkkinä esitänkin erään 1400-luvun alussa laaditun saksankielisen Vegetius-käännöksen, vaikka siitä lainaamani kohta ei suoranaisesti liitykään miekkailuun, vaan painiin. Painin ja miekkailun ero ei kuitenkaan ollut keskiaikaisessa kamppailuopissa niin suuri kuin nykyään ajatellaan. Aseilla taistellessa oli täysin luonnollista ajautua käyttämään painiotteita, ja paini kuului aateliston kasvatukseen ja keskeisiin harrastuksiin läpi 1500-luvun. Erään lähteen perusteella paini on kaiken kamppailuharjoittelun pohjataito, johon myös kaikki ritarilliset hyveet perustuvat. Käsillä olevassa tapauksessa nimettömän kääntäjän ongelma onkin ollut, että Vegetius ei sano mitään painista, joten hän joutuu turvautumaan Aristoteleeseen, todeten seuraavaa. Das andere griechische Ritterspiel ist Ringen, von dem auch Vegetius nichts gesetzt hat. Und es setzt Aristoteles in den Worten, wer die Füße wohl mag nieder senken und behalten, ist ein Ringender. Eli suomeksi, toinen kreikkalainen ritarileikki on paini, josta Vegetius ei ole kirjoittanut mitään. Ja Aristoteles sanoo seuraavin sanoin, se, joka kykenee jalkojaan heittämään alas ja pitämään paikoillaan, on painia.
Teksti jatkuu tästä eteenpäin pitkähkönä selostuksena painitekniikasta ja siitä, miten eri maissa painitaan. Näitä selostuksia ei tunneta mistään toisesta lähteestä. Oikeuttaakseen tämän lisäyksen kääntäjä viittaa siis Aristoteleeseen, vaikka painijan määritelmän sisältävä sitaatti ei sinänsä liity mitenkään painin merkitykseen tai tekstissä myöhemmin käsiteltävään painitekniikkaan. Sitaatin hieman eriskummallinen sanamuoto taas selittyy sillä, että kirjoittaja on tässä onnistunut sekoittamaan toisiinsa Aristoteleen retoriikasta löytyvät juoksijan ja painijan määritelmät. Kuten monia muitakin antiikin kirjailijoita, on Vegetiusta siis luettu läpi keskiajan, ei vain historiallisesta mielenkiinnosta, vaan tarkoituksena oppia jotain hyödyllistä. Tätä tarkoitusta palvelemaan erinäiset kirjoittajat ovat selittäneet ja muokanneet Vegetiuksen tekstiä tai tehneet siihen tarpeelliseksi katsomia lisäyksiä. Nykylukijalle tämä kirjallinen toiminta tarjoaa ikkunan historiallisen kamppailutekniikan tutkimukseen. Kiitos mielenkiinnostanne. Kysymyksiä ei ole tullut tänne. Okei. Okay.